Hei, katsotaan sitten tällä videolla, että miten opiskelija tai oppilas, kun hän on saanut tehtävän, niin miten hän, mistä se tehtävä löytyy ja miten se palautetaan taas sitten takaisin opettajalle. Eli mä olen nyt kirjautuneena Teamsin oppijana ja huomaan täällä nyt heti, että täällä on mulla Oliver ohjaajan tiimissä niin on jotakin tapahtumia, eli on hankala kyllä olla huomaamatta näitä, eli toiminnasta löytyy asioita, eli siellä on tehtävät niminen applikaatio maininnut minut, eli löytyy täältä tehtävistä ne tekemättömät tehtävät, ja sitten löytyy vielä täältä omasta tiimistä. Ja täältä nyt sitten opiskelijana pääsen tekemään niitä tehtäviä. Vielä täällä Emilialla, täällä kanavalla, Oliver-ohjaajan yleisellä kanavalla, niin löytyy vielä erikseen tällainen tehtävät-välilehtikin, mistä sitten pystyy vielä katsomaan, että näkyy pelkästään ne tehtävät. Mutta aika monesta paikasta tulee jo ilmoitus siitä, että sinulla on tehtäviä tekemättä. Ja täällä oli nyt tämä minä itse tehtävä, joka me äsken luotiin, niin täältä löytyy siis se Emilialle määritelty tehtävä. Ja siellä näkyy tuo määräpäiväkin, eli perjantaina kello 16 mennessä tehtävä pitäisi palauttaa. Ja niin kuin huomaatte, niin nämä tekemättömät tehtävät on täällä määritetty osalla. Ja sitten, jos on sellaisia tehtäviä, mitä Emilia on jo tehnyt, niin ne näkyy täällä valmiissa. Mutta tuosta päästään avaamaan se tehtävä. Ja näin saadaan se tehtävä tähän oppilaalle auki. Ja nyt opettaja on siellä antanut ohjeet, että kerro itsestäsi ja harrastuksistasi. Ja sitten tänne on liitetty joku resurssi. Ja nyt sitten Emilia klikkaa tuon resurssin auki. Ja koska opettaja on sen jakanut niin, että kaikki saavat oman kopion, niin mä pystyn tähän Emiliana nyt kirjoittelemaan. Ja sitten kun Emilia on tämän oman vastauksen kirjoittanut, niin sitten voi vaan sulkea tämän tiedosto, eli ne muutokset on automaattisesti sitten tallentunut tähän Emilian kopioon tästä minä itse dokumentista. Ja näin yksinkertaista sitten Emilia painaa tuolta palauta tehtävä. Jos opettaja ei olisi liittänyt tähän tätä materiaalia, eli tällaista resurssia, niin Emilia voisi itse painaa täältä lisää töitä ja joko liittää omasta OneDrivestaan tai sitten luoda taas kokonaan uuden asiakirjan nimetäänpä se nyt vaikka noin, niin ei tule saman nimistä ja sitten avata sen tässä ja muokata ja kirjoittaa tähän sitten sen tarinan. Eli vaikka opettaja ei olisi valmiiksi luonut sitä resurssia tuonne, niin aika helppo oppilaalla on klikkailla tuosta itselleen tuo dokumentti. Mutta toki opettajana, jos haluaa ihan varman päälle, niin sitten luo oppilaalle tuollaisen dokumenttipohjan, johon oppilaat sitten muokkaa sitä. Mä poistan nyt tämän turhan dokumentin tästä. Ja sitten vaan klikataan palauta tehtävä. Noin tuli vielä kiva animaatio sinne loppuun. Nyt se on lähtenyt opettajalle arvosteltavaksi.